Mitkä ovat tämän kevään kiinnostavimmat luovat tekoälytyökalut? Ja löytyykö joukosta mahdollisesti kilpailijoita kaikkien tuntemalle ChatGPT:lle? Vai onko jopa tarjolla paljon sitä parempiakin multimodaalisia Gen AI-tekoälytyökaluja? Tässä videossa selvitetään, että mitä kannattaa ottaa huomioon, kun valitsee tällaista multimodaalista tekoälyavustajaa ja mitä se multimodaalisuus oikeastaan edes tarkoittaa. Tekoälytyökalujen käyttö on levinnyt aika nopeasti kaikkialle vähänkään ajassa kiinni oleviin laitoksiin, yrityksiin tai yhteisöihin. Ja vaikka monella käyttöä vasta kokeilu- tai harjoitteluasteella on myös pidemmälle edenneitä. ChatGPT tuntuu olevan jo tietynlainen standardi, eikä se mikään ihme ole, sillä se on ollut eniten esillä. Mutta tutuksi on tulleet myös muun muassa Googlen Gemini, eli entinen Bard, Microsoftin Copilot sekä Anthropicin Claude. Ja monissa suuremmissa yrityksissä on otettu käyttöön omia muokattuja ja suljettuja tekoälysovelluksia tai chatbotteja. Periaate näissä kaikissa on sama, eli kirjoita prompti tai pyyntö, ohjeistus ja saat tuloksen, jonka sitten käyttökelpoisuutta voi itse arvioida. Ja konehan tuottaa uusia versioita väsymättä, kun vaan jaksaa pyytää ja ohjeistaa. Multimodaalisuus tekoälytyökalujen yhteydessä tarkoittaa, että tekstin lisäksi voi keskustella koneen kanssa kuvien tai videoiden avulla. Tai että voi saada kirjoitetun promptin vastineeksi kuvan tai muun tuotoksen. Viestintään liitettynä multimodaalinen kommunikaatio on siis vuorovaikutusta, jossa hyödynnetään useita aistikanavia. Multimodaalinen luova tekoäly on ehkä se innostavin tekoälytyökalujen muoto, sillä se mahdollistaa käyttäjän saavuttaa semmoisia taitoja, joita hänellä tai mulla ei luontaisesti tai entuudestaan ole, tai sitten nopeuttaa luovan työn prosesseja merkittävästi siitä ideasta valmiiseen lopputuotteeseen. Tässä muutama lyhyt ja aika pintapuolinen esimerkki. Täällä VicScience-kanavalla me luodaan usein thumbnail-kuvia perus MS Copilotilla, joka taas hyödyntää DALL-E:tä tuottaakseen sopivia ehdotuksia. Erittäin hyvä ja nopea vaihtoehto kuvapankkien käytölle, saatikka sitten itse piirtämiselle. Joskus tarvitaan myös lähinnä tehosteeksi lyhyitä Gen AI:lla luotuja tai muokattuja videoita, ja siihenkin on olemassa omat näppärät työkalunsa, esimerkiksi Runway. Merkittävää hyötyä tälle kanavalle on kuitenkin tekoälypohjaisesta litteroinnista ja tekstipohjaisesta videoiden esimuokkauksesta sekä muutamasta erikoisominaisuudesta, joita käytetään vaihtelevasti. Esimerkiksi kieliversioiden luominen onnistuu ihan naurettavan helposti ElevenLabs puhesynteesin ja Google-kääntäjän tai ChatGPT:n avulla. Esimerkiksi näin. Syntes Sami talar här. Och eftersom ljudbanken jag skapade gjordes snabbt så stämmer inte dess kvalitet riktigt med originalet. Men det är ingen stor nackdel, särskilt för främmande språk. Eller hur är det med engelska, Sami? Synthetic Sam speaks here, and since the sound bank I created was completed quickly, its quality is not quite the same as the original, but it's not a big disadvantage, especially for foreign languages. Or what do you think? Kumpaakin näistä kielistä puhun ja ymmärrän ihan hyvin, mutta en välttämättä pystyisi ihan näin sujuvaan ulosantiin yhtä nopeasti kuin mitä on se tarve tällä kanavalla ja sisällön tuotannossa. Ja sitten on toki myös ne kaikki muut mahdolliset kielet, joita en ymmärrä ollenkaan tai sitten erittäin huonosti. Bom dia! Tästä inom lihotekkiitin vasetjekkojan kongtsilaan. Bonjour, je suis une intelligence artificielle et je parle plusieurs langues. Arvelen nyt, että tiedonhakuun tai tekstien muokkaamiseen ei tässä kohtaa edes tarvitse mennä, se on jo niin yleistä. Mutta sen voi kuitenkin sanoa, että esimerkiksi ChatGPT on aika kohtuullinen kääntämään kieltä toiselle ja usein parempi, jos kääntämisen sijaan pyydetään kirjoittamaan saman sisältöinen teksti sillä toivotulla kielellä. Mutta se nyt esimerkistä tällä kertaa. Kommentoihan videon alle, miten sä itse hyödynnät tekoälyä omissa hommissa, tai jos et käytä, niin miltä tää susta kuulostaa tai millaisia ajatuksia herättää. Mutta nyt kuitenkin ne 5 lupaamaani multimodaalista yleisluovaa tekoälyä. Kiinnostavimpien tekoälyjen joukossa ensimmäisenä on
itseoikeutetusti ChatGPT-4 Pro, joka myös kehittyy koko ajan juoksussa muita vastaan. Mutta koska kilpailu pitää tekijät skarppina, niin sen rinnalle on noussut myöskin muita. Toisin oleva Microsoftin Copilotin käyttöä rinnalle nostaminen on vähän ehkä kyseenalaista, sillä sen konepellin allahan moottorina toimii ChatGPT-4 Turbo. Eli periaatteessa se on siis vastaava tuote eri paketissa, mutta kuitenkin vähän eri tavalla käytettävissä. Se, mikä Copilotista tekee kuitenkin tietyllä tapaa kätevämmän, on sen kyky toimia mutkattomasti verkossa ja tapa luetteloida pääasialliset lähteet tiedoilleen automaattisesti. Se helpottaa faktojen tarkistamista. Samoin Office-ympäristössä helppokäyttöisyys on omaa luokkaansa. Käyttöön melkein sujahtaa huomaamattaan. Ja nykyään Copilotin kanssa voi toimia myös suomeksi, mikä ei ollut mahdollista vielä jokin aika sitten. Multimodaalisista tekoälyistä Reka.ai on myös kiinnostava, sillä sen Jasa chatbot tuntuu olevan tosi hyvin kartalla ja myöskin erittäin sujuva. Sen mainostetaankin olevan hyödyksi etenkin kuvien ja videoiden tulkinnassa ja tägäyksissä. Vahvuuksia ovat muun muassa sijaintien ja maamerkkien tunnistus, ruokien tunnistaminen, kaavioiden, merkkien ja taulukoiden ymmärtäminen sekä vaikkapa laskenta. Mallista julkaisujen käyttökustannus eli token-tietojen perusteella tämä Reka on myös OpenAI-mallia edullisempi käyttää. Ohjelmaa Reka Playground voi testata ilmaiseksi rekisteröitymällä, se toimii useilla kielillä myös suomeksi. Rekan taustallahan on uusi startup-yritys, jossa on väkeä muun muassa DeepMindista, Google Brainista ja niin edelleen. Tämä ohjelma on heidän kertomansa mukaan suunnattu erityisesti yritys- ja organisaatiokäyttöön. Googlen Gemini. Tehokas, ilmainen hipsukoissa ja monipuolinen. Mutta se ei osaa kuitenkaan auttaa esimerkiksi ihmisistä otettujen kuvien tulkinnassa. Onko kyseessä tietosuoja vai mikä, en osaa sanoa. Maksullinen versio Geminiista, Gemini Advanced, yhdistää tekoälyn muiden Googlen työkalujen kanssa ja tarjoaa paitsi lisätehoa myös muita lisäetuja yhtiön muihin palveluihin. Tämä on aika luonnollinen jatke Google-maailmalle, jossa moni meistä onkin jo sisällä, ja käyttöliittymä on samankaltainen kuin edellisissä. Claude. Claude on vapaasti käytettävissä mahdollisin beta-versiorajoituksin. Enemmän ominaisuuksia ja käyttöä saa Claude Pro-versiolla, joka maksaa sen noin 20 € kuukaudessa, eli saman verran kuin ChatGPT Pro ja Gemini Advanced. Claude on Anthropic-yhtiön kouluttama perustuslaillinen tekoäly, joka mainostaa olevansa paitsi turvallinen, tarkka, myös varma. Paitsi että Claudehan ei ole tällä hetkellä edes saatavilla Suomessa, mutta teknisesti näppärimmät tietävät ehkä, miten sen saa käyttöön ja miten tämän asian voidaan kiertää. Multimodaalien tekoälyjen kentällä palloa pitävät hallussaan nämä suuret pelaajat, vaikka toki pienempiäkin vaihtoehtoja löytyy ja aika helposti. Sä voit kirjoittaa kommenttikentään, jos itse olet löytänyt tai tutustunut jonkin mielenkiintoiseen tekoälysovellukseen, josta on saanut hyötyä työssä tai vaikka harrastuksessa. Käydään kuitenkin vielä läpi tässä nyt ne muutamat hyvät kysymykset, joita kannattaa esittää, kun valitsee itselleen tai organisaatiolleen sopivaa tällaista tekoälyapulaista. Alussa viittasinkin tilanteeseen, jossa etenkin suuremmissa yrityksissä on otettu käyttöön omia chatbotteja, yksinkertaisesti siitä syystä, ettei yrityksille tärkeitä tietoja päädy ulkopuolisiin käsiin tai aineistoihin. Ja se tekee AI-sovellusten käytöstä tutumpaa tietysti entistä useammalle, mikä on hieno kehityssuunta. Omasta mielestäni se on kuitenkin myös asia, joka voi johtaa chatbottien kehityksessä suuntaan, jossa mennään enemmän suljettuihin ja tiukemmin määriteltyihin käyttöympäristöihin tai tietoihin kuin kaikille avoimeen dataan. Mutta jälleen kerran on tosi vaikea ennustaa pitkälle tulevaan, sillä tekoälyn kehitysvauhti ja sen käytön leviäminenkin on yllättänyt jopa asiantuntijat, joten se saattaa tehdä sen myös jatkossa. Hienoa tämänhetkisessä tekoälymaisemassa on, että vaikka nämä vaihtoehdot näyttävät ulkoisesti pitkälti samalta, niin niillä jokaisella on omia vahvuuksia ja heikkouksia. Googlen Gemini, eli entinen Bard, sen väitetään olevan paras ongelmanratkaisussa ja multimodaalisissa kyvyissä. Ja tietysti tiiviissä yhteydessä muuhun Googlen maailmaan. Samoin kuin Microsoftin Copilot on tietysti paras toimimaan just Microsoft-sisältöjen kanssa. Claude 3 kerrotaan olevan paras luonnollisissa ja laajennetuissa keskusteluissa. Taas Rekan vahvuus kuvien kanssa
paljastuu varsin nopeasti ja tuntuukin, että sillä on nimenomaan tavoiteltu sitä yritysmaailman arjen helpottamista, luovan työn helpottamista. Tutustu kaikkiin, mihinkä ehdit ja tunnista se oma käyttötarve ja käyttökohde tarkasti. Onko se keskustelu, tiedonkeruu, luova kirjoittaminen, koodaus, suunnittelu vai onko tavoitteena ehkä semmoinen vähän tarkempi personointi? Monelle meistä riittää niin sanottu yleistekoäly laajaan käyttöön ja silloin tällöin ehkä tarvitaan sitten erikoistuneen tekoälyn apua tiettyihin tehtäviin. Niiden kenttähän on tosi laaja ja myöskin jatkuvasti muuttuva. Mutta sama pätee molempiin. Yksi olennainen kysymys on avoimuus. Onko se avoimen lähdekoodin vai suljetun lähdekoodin? Avoimien koodien käyttö ja mukauttaminen vaatii lähtökohtaisesti enemmän teknistä osaamista kuin semmoiset helppokäyttöiset valmiit suljetut ympäristöt. Tekoälyn käytön hinnoittelu etsii minusta vielä vähän paikkaansa. Nyt se tuntuu olevan yleisten tekoälyjen osalta parikymppiä kuussa per käyttäjä. Erilaisten spesifien työkalujen hinnoitteluhan sitten vaihtelee suuresti ihan muutamasta eurosta kuukaudessa 100 euroon ja yli. Jokaisen tulee vähän niin kuin itse päätellä, että mikä on silloin hankinnan kustannus ja hyöty ja varmistaa, ettei mitään hämäriä piilokuluja esimerkiksi peritä. Ja toisaalta, voiko sitten hankkimalla jonkin uuden AI-apurin luopua jostakin vanhasta lisenssistä tai muusta? Onneksi suurinta osa näistä ohjelmista voi testata ilmaiseksi ennen maksuun sitoutumista. Mä oon itse kuitenkin huomannut, että ennen sitä varsinaista käyttöä ei oikein kunnolla tiedä, että miten sitä työkalua oikeasti tulee käyttämään ja mitä esimerkiksi kuukausimaksuun kuuluva token tai tehtävämäärä, mihin se riittää. Käytännössä tässä tulee aika nopeasti huomanneeksi, että tilauksia onkin yhdestä sun toisesta palvelusta ja sovelluksesta yhtä aikaa. Ja toinen huomio on, että kun sä alat maksavaksi tilaajaksi, niin silloin niiden muiden vaihtoehtojen selailu ja vertailu tahtoo jäädä vähemmälle. Kiva, kun jaksoit katsoa koko videon ja toivottavasti sait tästä irti jotain hyödyllistä ja kiinnostavaa. Käyn mielelläni keskustelua aiheesta tämänkin videon kommenttikentässä ja muista toki tykätä ja jakaa sisältöä eteenpäin muillekin, jotka ehkä hyötyis multimodaalisten yleistekoälyjen tietopaketista ja muistakin kiinnostavista sisällöistä täällä Wix Science-kanavalla. Joten ei muuta kuin seuraavaan Wix Science-videoon. Moi vaan!